Olipa kerran pikkuinen Leena tyttönen, sellainen kirkas silmäinen ja pirteä tytön typykkä. Hän oli kuullut monta ihmeellistä kertomusta kaukaisesta Lapista ja lappalaisista, nopeista poroista ja etäällä Pohjolassa olevasta korvatunturista. Leena tiesi, että vuoren uumenissa itse joulupukki oli koko pitkän syksyn ahkerassa työssä valmistaen vilkkaiden pikkutonttujensa kanssa uutterasti lahjoja lapsille. Pikkuinen Leena-tyttönen kuvitteli usein mielessään, että mitähän siellä korvatontturilla oikein näyttääkään. Millaista siellä oikein on? Tällaista hän mietti pikkupäässään vielä silloinkin, kun tuli ilta ja äiti laittoi hänet vuoteeseen. Leena luki iltarukouksensa, mutta vielä senkin jälkeen hänen ajatuksensa liitivät kaukaiseen Lappiin. Näihin mietteisiin Leena lopulta nukahti. Pikku Leena nukkui, ja silloin alkoi hänen pitkä ja ihmeellinen matkansa kauas Lappiin. Lappalaisten porojen, revontulten ja tuntureiden maahan. Melkein tuulen vauhdilla, kauas pois Pohjolaan. Taakse häipyi kotikin, isä, äiti, rakkahin, jäivät mua kaipaamaan. Lapin jylhät tunturit, revon tuulet kaunihit, kutsui mua Pohjolaan. Nyt mä varmaan nähdä saan, toiveitteni ihme maan. Siksi eteenpäin. Metsät niityt taakse jää, iltakin jo hämärtää, kovin pitkä on tie. Nyt jo alkaa väsyttää, täytyy hiukan levähtää, se kai viisainta mie. Olin tuhma varmaankin, kun näin lähdin Lappiin, pahoillaan lie äitikin. Pikkuisen Leenan matka jatkui. Hän vaelsi kauas. Kerran hän jo luuli näkevänsä edessä suuren, mahtavan tunturin. Mutta se oli vain hänen väsyneiden silmiensä loistima näköharha. Tunturi katosi yhtä nopeasti kuin oli ilmestynytkin. Matka oli pitkä. Tyttöstä alkoi väsyttää, mutta Leena taivalsi kuitenkin eteenpäin. Oi, miten minua väsyttää. Minun täytyy kyllä levähtää, muuten en koskaan pääse perille. Ei, mutta tuossahan on kaunis tuuhea oksainen kuusi. Minä istun tänne kuusen suojaan. Oi, miten väsynyt minä olen. Minua palelee. Oi, miten hyvää minulla olisikaan nyt olla kotona lämpimässä. Isän ja äidin luona. Ilta tummeni yhä. Taivaalle nousivat kimeltävät tähdet. Pohjoinen taivaan kansi leimusi revontulten loisteessa kuin kaukainen ilotulitus. Äänettömyys vallitsi kaikkialla. Oli aivan hiljaista. No, poroseni, miksi haluat välttämättä juosta tuota suurta kuusta kohti? Oi, mitä se oli? Aivan kuin jostakin kaukaa kuuluisi ääntä, kirkasta kellonkilinää. Ajaakohan joku porolla? Vai onko kellonkilinäkin samanlaista harhaa kuin tunturi? Ei, siellä on poro ja se juoksee tänne päin. Ja poro vetää pulkkaa. Siinä on joku ihminen. Varmastikin hän on lappalainen, kun hänellä on tuollainen lakkikin. Mitä ihmettä? Siellä kyyhöttää pikkuinen tyttö. Kuusen alla. Oi, ja nyt ne tulevat tänne, kuusen luokse. Minun ei enää tarvitse olla yksin ja peloissani. No, poroseni, no, pysähdyhän nyt. No, noin. Katsotaanpas. Hoi, tyttönen.
Miksi sinä siellä kuusen alla olet? No kun minua niin palelee. Voi sinua rassukka. Olet aivan sininen vilusta. Niin minä kuljin kauan. Hirveän kauan. Ja kun väsyin, niin ryömin tänne kuusen suojaan lepäämään. No, sinähän palelet aivan valtavasti. Odotahan hieman. Minulla on täällä turkkini taskussa lämmintä poron maitoa. Juohan tätä, niin lämpenet. Voi kiitos. Tämähän on hyvää. Niin. Ja lämmintä. Ei minua nyt enää niin palelekaan. No se on hyvä. Mutta kuka sinä oikein olet, tyttö pieni? No minä olen vain Leena, kaukaa etelästä, mutta kuka sinä olet? Minä olen Aslak, mutta paremmin minut tunnetaan Lapin sedän nimellä. Sano sitäkin vaan Lapin setä. No mutta mistä sinä tiesit ajaa porolasi juuri minun luokseni? No se tahtoi vaan välttämättä juosta juuri tätä kuusta kohden. Oi, ilman sinua olisinkin uupunut tuonne kuusen alle. Mutta nyt ei ole enää hätää. Jokohan sinä jaksaisit lähteä tuonne minun pulkkani luokse? Voi kyllä. Kyllä minä taas jaksan ihan varmasti. No, minä levitän turkkini pulkan pohjalle. Täs noin. No nyt siellä kelpaa istua vaikka Lapinmaan prinsessa. No kas noin. Istu siihen eteen. Tähän? Niin. No mutta mihin sinä sitten mahdut, Lapinsetä? Oo, kyllä minä tähän vielä mahdun. Istun tänne taaksesi, näin. No, poroseni, nyt mennään. Ui, kylläpä se lähti nopeasti. Ja miten sukkelasti poro juokseekaan? Se on nuori ja voimakas poro ja tottunut juoksemaan. Katsohan, Leena. Niin? Minulla on oma tehtäväni täällä suuressa Pohjolan maassa. Ai. Poroni avulla etsin erämaasta eksyneet ihmiset ja vien heidät turvaan. Voi viethän sinä minutkin takaisin kotiin, Lapinsetä. Totta kai, tyttöseni. Vaikkapa heti paikalla. Ai. Mutta jos haluat nähdä Lapinmaan ihmiset, niin voi näyttää ne sinulle. Voi niin kauhean mielelläni, Lapinsetä. Mutta minua alkaa niin nukuttaa, että minä en millään enää jaksa pysyä valveilla. Minä taidan ihan nyt nukkua, Lapinsetä. Juokse porosein, kiidä ohi tunturein, eteenpäin ja joutuisasti. Revontulet loimuvat, tähdet kirkkaat tuippivat, juokse poro joutuisaan. Taival taittuu jättäen jäljen lumehen, pulkassamme lapsonen vaipuu unehen. Einen Lappi lumoaa, niin kuin kaunis satuma, juokse poro joutuisaan. Juokse poro, tiedät kai, mistä lapset lahjat sai, jouluna niin useasti. Luona korvatunturin käyneet omme ennenkin, eteenpäin siis joutuisaan. Taival taittuu jättäen jäljen lumehen, pulkassamme lapsonen vaivuunehen. Juokse poro, juokse vaan, kohtahan jos saavutaan tunturille ihmemaan. Matka jatkui vinhaa vauhtia halkilumisen erämaan. Lappalainen lauloi ja poro kiiti tuulen lailla eteenpäin. Pikkunen Leena nukkui koko ajan, eikä hän arvanut, miten mahdottoman pitkän taipalleen poro juoksi. Vihdon viimein he saapuvat suuren tunturin juurelle. Siellä poro hiljensi vauhtiaan ja pysähtyi sitten kokonaan. Lapin setä kömpi pulkasta lumeen ja meni taputtamaan reimaa ajokkiaan kiitokseksi. Oo, poroseni, nyt olemme perillä. No. Ja nyt kai on aika herättää pieni Leena tyttönen, että pääsemme jatkamaan matkaa. Mutta tyttöseni, sinähän oletkin jo hereillä. Kyllä, minä taisinkin nukkua sitten sikeästi. Oi. Missä me nyt olemme?
Tuossa on noin hirmuisen korkea tunturi. Ja sen sivuissa on sievät lumiportaat. Mihin ne vievät Lapissetä? Sen tulet vielä näkemään, kunhan ensin lähdemme nousemaan ylös tunturille. No mutta mitä sinä teet tuolle kiltille porolle? Eihän se voi nousta portaita. Poro jää tänne alas. Se etsii lumen alta jäkälää syödäkseen ja siinä sillä on touhua, kunnes tulemme takaisin. Mm. No, poro. Ja nyt lähdemme nousemaan lumiportaita ylöspäin. Voi, miten paljon niitä onkaan. Mm. Ja mitä tuolla portaiden yläpäässä sitten on? Siellä sinua odottaa suurin yllätys, minkä Lappi voi tarjota. Otahan kädestäni kiinni, niin on helpompi nousta. No niin. Lauletaan vähän Lapisetä, niin on helpompi kiinnetä. Tehdään niin. Tuonne ylöspäin matkamme käy yhä näin. Onhan portaita ja kovin liukkaita. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, Mikkelään. Laulain kanten näin, päästään ylöspäin. Katsos, tuolla on lumilinna verraton. Nousu taitaakin jo käydä hitaammin. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, lahustain. Sinne väsyneet viepi askeleet. Ai. Ai. Ottipas lujille. Mutta pääsimmehän tänne asti. Odotapas niin, avaan lumimajan oven. Noin. Tulepas nyt sisään, tyttöseni. Oi Lapin setä! Oletko sinä rakentanut tämän lumimajan? En. Tontut tämän ovat rakentaneet. Ahkerat pienet tontut. Tontut? Onko täällä tonttuja, Lapin setä? Totta kai täällä tonttuja on, korvatunturilla. Oi Lapin setä, olenko minä nyt sitten ihan tosiaankin korvatunturilla? Kyllä sinä olet, korvatunturilla. Lupasinhan näyttää sinulle Lapin suurimman ihmeen. Etkö jo arvaa, mikä se ihme on? Onko se joulupukki? Arvasit ihan oikein. Saat nähdä itsensä joulupukin. Kunhan olet levähtänyt tarpeeksi, saat lähteä yksin kohti tunturin huippua. No mutta etkö sinä sitten tulekaan mukaan Lapisetä? En. Minun toiminta-alueeni päättyy tähän lumimajaan. Voi. Oho, mutta älä pelkää. Matkalla ei ole minkäänlaisia vaaroja. Ja minähän odotan täällä sinun paluutasi. No ei minua sitten peloita Lapisetä, kun sinä olet täällä. Enkä minä joulupukkiakaan pelkää. Hänhän on niin kiltti valkopartainen ukko. Kyllä minä varmasti löydän tien joulupukin luokse. Näkemiin, Lapisetä! Näkemiin, Leena. Minä odotan sinua täällä lumimajassa. Pikkuisen Leenan kiivetessä lumiportaita pitkin kohti korvatunturin korkealle kohavaa huippua tapahtui tunturin lailla aivan ihmeellisiä asioita. Siellä oli joulupukki juuri herännyt unestaan ja kiivennyt tunturin laille tarkastelemaan kaunista maisemaa. Hän oli mitä parhaimmalla tuulella ja tervehti iloisesti ympärilleen kerääntyneitä tonttuja ja pikkutonttuja. Mainiota. Aivan vanha sydämeni ilahtuu. Niin kaunista on kaikkella. Mainiota suurenmoista. Aijaa, kylläpäs minä nukuinkin makeasti. Mutta nyt olen mainiolla tuulella tonttuseni. Aina pitkän unen perään. Virkeänä työhön herään. Hiukan hieron silmiäni, pyhin nenää. Korviani tallustelen kepeästi tuonne portaan päähän asti. Voimistelen hiukan ennen, noin niin kuin ohi mennen. Hep, hep, hoo! Hep, hep, hoo! Hep, hep, hoo! Kyllä ukko on virkeällä tuulella. Kuten aina. Aha, vai pidätte te runostani? On se minunkin mielestäni mainio. Voihan minä vaikka jatkaa, koska kerran haluatte. Hyvä. Jano, mulla on aikamoinen.
Ruokaakin jos syödä voinen. Kyllä puuro mulle maittaa, jos vain tontut pöytään laittaa. Hep, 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 hep. Ai, mutta mitäs tuolla on, tuolla alhaalla? Katsohan sinä, tonttu, vanhin nuoremmilla silmilläsi. Eikö siellä tulekin pieni tyttö? Vai valehtelevatko vanhat silmät? Joo, tarkat ovat vielä silmäsi, joulupukki. Saamme pienen vieraan tänne korvatun. Mainiota, mainiota. Tiedäthän, miten tavattomasti minä pidän lapsista. Katsohan, tonttu vanhin, tuollainen herttainen tytön typykkä. Ohoi, ohoi, tyttöseni. Tulehan tänne päin, hei. Voi, siinähän on itse joulupukki. Miten lempeät kasvot hänellä onkaan. Ja pitkä parta. Mahdottoman pitkä parta. Mutta en minä häntä pelkää. Hän hymyileekin niin ystävällisesti. Mutta kukahan tuo on tuo toinen? Hän on niin kuin tonttu. Samanlainen pipolakki päässä. Mutta hänelläkin on pitkä harmaa parta. No niin, no niin, tyttöseni, kuule, nyt olet korvatunturilla. Tervetuloa, tervetuloa. Olenpa iloinen, että luonani käy nuoria vieraita. Hyvää päivää, joulupukki. Minä olen Leena. Mainiota, mainiota. Ja tässä Leena tyttönen on sitten oikea käteeni, kunnia-arvoisa tonttu. Ai, ai. Minuthan sinä kai tunnetkin, kun olen monena jouluna vierailut kotonasi. Minä olen valkoparta vanha ukki. Nukun vuoren onkalossa niin kuin tukki. Joulupukki, joulupukki. Tontut minut herättää ja puuro, ah, se virkistää. Jam, jam, jam. Voi kiltti joulupukki, kyllähän minä sinut heti tunsin. No miten sinä tulit lähteneeksi näin kauas Pohjolaan, Leena? Voi kiltti joulupukki, minä olen niin kauan ajatellut sinua ja kaikkia Lapin ihmeitä. En minä tiedä itsekään, miten minä lähdin. Kaikki kävi niin nopeasti. Etten ehtinyt pyytää edes lupaa äidiltä. No no. Ja siitä minä olen kyllä kovin surullinen. Ai, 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 luvatta ei saisi koskaan lähteä. Silloin äidillä ja isällä on niin paha mieli. Niin, mutta kyllä minä kadun hirveästi. No no, koska näyt katuvan vilpittömästi, niin en ole vihainen. Mutta nyt minä tunnen itseni nälkäiseksi. Minun täytyy saada puuroa. Puuroa oli pöydässä, joulupukki. Mainiota, mainiota. Tonttu vanhin, sinä saat pitää huolta siitä, että Leena viihtyy täällä korvatunturilla. Puuro odottaa, joulupukki. 3 vadillista höyryävää puuroa. Mainiota, taidapa tallustella heti puurolle. No, näkemiin, Leena. Viihdy oikein hyvin tonttujen seurassa. Täällä korva tuntuu. Näkemiin, joulupukki. Ja nyt, Leena tyttönen, kurkistamme sisään tonttuman ovesta. Oi. Oh, tämähän on niinku satumaailma. Näin paljon värikkäitä joululyhtiä. Pitkä pöytä, olkikupoja ja monta kymmentä tonttua. Hyvät tonttuystävät, tänään meillä on täällä korvatunturilla harvinainen juhlapäivä. Olemme saaneet pienen Leenan vieraaksemme kaukaa etelästä. Ja nyt meistä riippuu, tuleeko Leena viihtymään luonamme hyvin. Jospa minä ensin lausun Leenalle jotain. Me täällä aina iloitaan, kun vieras saapuu tonttulaan. Siksi etesi näin kiiruhdin, näin sua tervehdin. Tää tapa meillä on tervehtää vain tonttuin tosi ystävää. Ja vierel tonttu vanhimman saat paikan parhaimman. Istu vaan tähän viereni, Leena. Voi. Tontut aikovat myöskin esittää sinulle jotain. Ihan totta.
sä kaukaa saavuit juhlaan, nyt suurimpähän Pohjolan. Teen prinsessaksi sun tonttulen, luo toisten kiirryhtäjien. Kyllä minä leikisin sinun kanssasi mielelläni kotia. Menehän nyt paikallesi, pikku tonttu. Vaikka sä vielä lapsellinen, kuulithan sinä, mitä tuo pikkuinen sanoi. Se sanoi, leikkisin kotia. Sehän on aivan tonttu. Juuri näin, niin katsos Leena. Tuo pikku tonttu, se on aika velikulli. Se on aina sekaantumassa muiden puihin ja puheisiin. Mutta mitähän tonttuna nyt mahtaa olla mielessä? Kiitos tontut kauniista laulusta. Olenko minä nyt ihan oikea prinsessa?